Padre, el Hijo, el Espíritu Santo. Tadaa! Pasta bolognese alla Ismo Laitila. Mikey, what are you doing out of your room? Tulit sä ostamaan tänne jotain vai pieksemään suutas? Now, don't do nothing we're both gonna regret later, okay, Mikey? No niin. I'm gonna have to get you back into your room, okay? Now, Sä oot hieno ihminen. I'm just gonna get these handcuffs and Vai sillä tavalla? I'm gonna try to put these handcuffs on you right now, Mikey, and then we'll get you back into your own bed, okay? Mun ei tarvitse kuunnella tollasta. Mä kuule tiedän ihan tasatarkkaan mitä sä oot puhannut. Älä yhtään yritä valehdella. Voi helvetti! Kas tässä? Kyllä sitä nyt ollaan niin irpadokkaa, että... Sinä turpa kiinni nyt! Kyllä. Kyllä miestä nyt hemmotellaan. Kuules Tanja. Mitäs jos sä sanoisit itses irti? No totta kai mä autan. Kas tässä? Näin, ole hyvä. Naughty girl. Naughty girl. Anteeksi. Anteeksi, että mä oon myöhässä, mutta mä tulin kukkakaupan kautta. Hey buddy, just give you a heads up. I got a Taco Deluxe Supreme talking back at me, so I'm gonna be a while. So, do you mind waiting somewhere else and let me pass this beast in peace? Vai minä vai? Koitas nyt käydä päälle, Kristo. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton nainen. If you're looking for some kind of action, you better take it on the arches before I'm done dropping this load. Mä yritän vaan. Or you gonna be one sorry a-hole. Katos. I see. What we got here is failure to communicate. Tuoksuko täällä kahvi? You just hold on, Daisy. I got something for you. Ei sun tarvitsisi. Let me introduce myself. I'm Joe Grizzly, bitch. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Laitila. I'ma cut that mask right off your face. Koitas nyt käydä päälle, Kristo. Ai! Päästä irti! Tapaa sun! Tadaa! Päästä irti! Älä läpiti liiotella. Ai! Kyllä käy. Eiks tunnukin hyvältä, kun ei tarvitse enää salata mitään? Mullakin tuppaa tuo pinna välillä vähän kiristymään. Mä en oo saanut lyödä sua. Mulla vaan keitti vähän yli. Anna mulle anteeksi. I really don't know what else to say, Michael. I mean, you haven't said a word for 15 years. Eihän multa kysy kukaan koskaan mitään. Christ, that's a lifetime. Mitä sä tarkoitat? That's nearly
twice as long as my first marriage. Epäilemättä. Wow. It's strange, Michael. Miksi? In a weird way, you've become like my best friend. Eikä mun tilanne nyt niin vakavaa. Just shows you how fucked up my life is. Hyvä! I've done all I possibly can for you. So, I'm sorry to tell you that this is going to be my last day. Voi helvetti! I have to move on. Miksi? I'm sorry. Niin, varmaan. Mun ei tarvi selitellä sulle yhtään mitään. Tää ei kuulu sulle millään tavalla. Mutta en oo lyönyt ketään, jos sä sitä pelkäät. Mitäs nyt sitten? Take care, Michael. Voi helvetti! Take care. Voi perhana sun kanssas! Ja hei! Mä teen kaikkeni, että mä tapaan sun! Kyllä. Tapaan sun! Ihanko tosissaan sä oot sitä mieltä, että mun pitäis mennä johonkin yksilöterapiaan? Niinkö?